Moi. Viime ben TVssä mä puhuin sen puolesta, että Hamasin aloittamaan Gaasan sotaan saataisiin tulitauko. Silloin odotettiin Hamasin vastausta välitteen ehdotukseen, mutta nyt näyttää siltä, että tilanne riippuu Israelista. Olen edelleen sitä mieltä, että molempien osapuolen tulisi suostua nyt tulitaukoon. Malmössä Euroviisio yhteydessä oli iso mieleosoitus Israelia vastaan. Ja maikkari uutisissa keskiviikkona kysyttiin järjestöorganisaation edustajalta, oli nainen nuorehko, että miten sitten toi Hamas, joka aloitti tämän sodan, niin se vastasi, että me emme puhu Hamasista, me olemme Israelia vastaan. Että sillä. Ensin muutama huomio viime päivien uutisista. Demarit pärjäs erinomaisesti uusimmassa Ylen puoluekallupissa, missä kokoomuskin sai hyvän tuloksen. Mutta mistä tämä demarien selkeä kannatusnousu johtuu? Varmaankin osa on siirtymää perussuomalaisilta, joiden kannatus oli vastaavasti laskenut. Mutta toinen huomio. Kaikki Demareitten hallituskumppanit viime vasemmistohallituksessa, eli Kepu, Vasemmistoliitto ja Vihreet, oli menettäneet kannatusta. Käykö nyt niin kuin kävi vaalien alla, että Demareitten hallituskumppanit menetti kannatustaan, kun sitä siirtyi Sanna Marinin johtamalle SDP? Sitten toinen ajankohtainen uutinen on hämmästelty sellaista Ylen eurovaaliehdokkaiden vastauksiin perustuvaa jaottelua, missä on mitattu eri puolueiden EU-myönteisyyttä ja että kokomus ei olekaan EU-myönteisin puolue tämän selvityksen mukaan. Miksi ei ole? No, tätä EU-myönteisyyttä mitattiin muun muassa seuraavalla kahdella kysymyksellä. Yksi. EUlla pitää olla mahdollisuus ottaa jatkossakin yhteistä velkaa. Jos vastasit kyllä, olit siis EU-myönteinen. Kaksi. EUn on tavoiteltava muuttumista liittovaltioksi pitkällä aikavälillä. No, kun EU-myönteisyyttä mitataan tällaisilla kysymyksillä, siis lisää velkaa, siis kohti liittovaltiota, niin ei ole mikään ihme että näiden kysymysten valossa kokoomus ei ole Suomen EU-myönteisin puolue. Sitten aivan toiseen asiaan. Venäjä jatkaa brutaalia sotaansa Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Venäjä pitää juhlapäiviä, pullistelee, uhkaa ydinaseilla ja harjoittaa erittäin tehokasta, valitettavasti tehokasta valehtelua ja propagandaa omalle kansalleen ja maailmalle. Tätä Venäjän informaatiovaikuttamista palvelevat myös ne monenlaiset seminaarit ja tapahtumat, joita Venäjä järjestää Venäjällä ja joihin onnistutaan houkuttelemaan myös esiintyjiä eräistä länsimaista. Nyt Iltalehti paljasti, että Vihreiden entinen puheenjohtaja Rauhanliiton monivuotinen puheenjohtaja Tarja Grumberi oli osallistunut useisiin tällaisiin Venäjän propagandaa palveleviin seminaareihin. Ja luonnollisesti hänen puheenvuorojaan oli käytetty sopivia osia niistä Venäjän valheiden ja propagandan edistämiseen. Tarja Grumberin olisi pitänyt ymmärtää, ja ilmeisesti hän ymmärsikin, että osallistuessaan näihin tilaisuuksiin hän asettui Venäjän valheiden ja propagandan palvelukseen. Tai ehkä hän ei ymmärtänyt. Olisikohan Tarja Krumberi sellainen hyödyllinen idiootti, jonka sanotaan olevan Leninin määritelmä ihmisille, jotka eivät olleet mukana kommunistisessa liikkeessä? mutta jotka toiminnallaan kuitenkin käytännössä tukivat kommunistien päämääriä. Tarja Krumberin osallistumisen ymmärtäjiin kuului luonnollisesti myös Suomen rauhanpuolustajien puheenjohtaja Markku Kangaspuro, joka vielä vähän ennen Venäjän suurhyökkäystä Ukrainaan keväällä 2022 kertoi televisiouutisissa suomalaisille – että Venäjän presidentti Putin on huolissaan Euroopan tilanteen kärjistymisestä. Oli varmasti kovinkin huolissaan. Tässä Iltalehden jutussa 6.5. rauhanpuolustajien kangaspuro kyllä myöntää, että Venäjällä ei järjestetä seminaareja, joilla ei olisi johdon tuki ja joiden tarkoitus ei olisi tiedossa, mutta sitten hän sanoo, että tämä ei tarkoita sitaatti sitä, etteikö siellä esimerkiksi yliopisto- ja tutkijapiireissä edelleenkin esiintyisi erilaisia näkemyksiä ja etteikö niistä keskusteltaisi sitaatti kiinni. Siis onko Suomen rauhanpuolusteen puheenjohtaja Kangaspuro, joka viime aikoina on puhunut realistisemmin Venäjän asioista, todellakin sitä mieltä, että siellä tutkija- ja yliopistopiireissä esiintyisi esimerkiksi sellaisia näkemyksiä, jossa tuomitaan Venäjän rikollinen ja raakalaismainen hyökkäys Ukrainaan, jossa todetaan, että Venäjä valehtelee ja vääristelee koko ajan. Tällaisiako näkemyksiä Kangaspuron mielestä siellä tutkija- ja yliopistopiireissä esitetään. No aivan varmasti ei esitetä. Sellaiset tutkijat ovat kyllä joko vankilassa tai ulkomailla ja luulis että Kangaspurokin sen tietää. Aivan toiseen asiaan. Olen kaivannut oppostiolta vaihtoehtoja hallituksen 9 miljardin euron toimille julkisen talouden vahvistamiseksi. Nyt tällä viikolla sekä demarit että kepu esittivät omia vaihtoehtoja. Ja arvostan sitä. Ja varsinkin keskusta on selvästi tehnyt aika paljon työtä oman paperinsa eteen. Mutta demareista, jotka siis esitti kuutta miljardia nyt julkisen talouden vahvistamiseksi, niin demareista on pakko sanoa, että siinä on valtavasti ilmaa siinä heidän paperissa, jossa toki on myös huomattavia veron kiristyksiä. Palaan näihin oppostion vaihtoehtoihin, kun... Jokin ulkopuolinen taho, valtiovarainministeriön eduskunnan tietopalu tai vastaava on laskenut, mitä ne oikeasti on syönyt. Mutta demareiden ilmaa täynnä olevasta paperista on sanottava, että jo olisiko ollut eilen 9.5. tai taitaa olla tänään 9.5. Hesarin toimittaja Teemu Muhonen otsikoi analyysinsä seuraavasti. Sitaatti. SDPn esitys miljardisäästöiksi on osin epäuskottava. Sitaatti kiinni. Tämä on toimittaja Muhoselta aikamoinen understatement, sillä tämän sanan osin voisi tästä aivan hyvin jättää pois, jolloin otsikko kuuluisi SDPn esitys miljardisäästöiksi on epäuskottava. Näin tämä asia on, mutta palataan näihin. Tällä kertaa ei sitten enää muuta. Mä tuun aina syömään tänne ihan loppuvaiheessa, koska täällä talossa on semmoinen systeemi, että jos on jäänyt jälkiruokaa yli, niin sitten tässä kun tulee ihan lopussa syömään, niin saa ottaa se ylijääneen jälkiruoan mukaan ja Näin mä aina teen. Moikkaa!